Mä loukkaan noin. Eikö oikeesti? Mitä toi on? Mä ajattelin, että mitä toi on paino. Tää yks hyvin täytyy hyvin. Mä en tiedä. Sillä oli mailla selän takana, se ottaa sen kiekon siitä. Hämy oli. Ja Tompa liuku sieltä. Pelihän meni paskaksi sen jälkeen, kun se ensin laitettiin se hieno animaatio siihen niistä alkujutuista. Tehänkö se sekos? Ei ollutkaan kunnolla. Oi! Vähän niinku kännissä. Yli vittu mikä sika. Vähän niinku kännissä ois ollu. No, ehkä sä arvostat mua vähän enemmän tässä pelissä. Voi olla. Ui mikä torjunta! Tomppahan vetää siellä vittu semmos hasekkiä, jumalauta. Me tuota maan palettaa. Vitu hommatyö. Jos toi ei oo highlightit, mä soitan EA:n toimissa. Vittu, vetäkää tää vittu peli vittu. Ei ne vaan, neillä varmaan ruuhkaa siellä asiakaskaupoissa. Mä työn. Ei mitä pittyä. Mikä toi nyt oli? Ja trollsi siitä. Oh, mitä? Mitä se meni maaliin? Mä en pakko katsoa. Joo, tää pittyä. Mitä? Miten se menee maahan? Mistä? Vittu mikä märkä lompakko. Mikä maassa? Semmonen kamerissa. Mikä torjunta? Come on! Kuhan pelleli, kuhan pelleli, ei nyt. Joo, joo. Kuinka se ei. Mitä? Mitä toi pahas? Mitä toi pahas? Mitä toi pahas?
rupee setä sulle kertomaan. Ja me sit kuullaan, kun tulee se viimeinen 10 sekuntia. Bim, bim, bim. Ui, nyt mikä rahaa. Ai. Dominoitista peli ihan satanalla kaikella osaa paitsi maaleja. Joo. Pyöritti koko ajan niitten päässä, ne pääs kaksikkiseen ensin koko ajan. Ja paras oli tosiaan, kun meidän maali vaan ei saanut. Ainoa korkean autot, mutta oli ajossa tänään. No enkä mä tiedä, voi mikä pelaa. Sä huutelit ennen kuin sä ajattelit.